Moi. Tällä kertaa ajattelin aloittaa koronasta, vaikka tiedän, että olen siitä lukuisia kertoja puhunut. Toivottavasti olemme pääsemässä koronasta ja näistä rajoituksista eroon niin, että siihen aiheeseen ei tarvitsisi enää palata. Koronapassista olen erikseen puhunut ja niinpä sanon nyt, että koronapassi oli hyvä keino yhtäältä avata suomalaista yhteiskuntaa ja toisaalta suojata ihmisten terveyttä ja viime kädessä henkeä. Kuitenkin sen jälkeen, kun tämä tilanne, epidemiatilanne on muuntunut, niin koronapassi ei enää toiminut tarkoituksenmukaisella tavalla, tarkoitetulla tavalla, ja silloin on tietysti aivan järkevää luopua passin käytöstä. Tämä ei tietystikään sitä tarkoita, että koronapassi alun alkaenkin olisi ollut väärä keino tai suorastaan perustuslain vastainen keino, toisin kuin jotkut yrittävät väittää. Toinen aihe, Venäjä. Olen siitäkin puhunut useamman kerran, mutta koska Venäjä jatkaa uhitteluaan, jatkaa sodan uhkaa Euroopassa, on tästä asiasta edelleen puhuttava. Venäjän sotapropaganda on paitsi valheellista, suorastaan röyhkeää. Tämä on mahdollista sellaisessa maassa, missä kontrolloidaan mediaa ja missä ihmiset joutuvat turvautumaan siihen tietoon, pääosin siihen tietoon, mitä valtiovalta haluaa heille syöttää. Venäjää mukaan uhataan sotilaallisesti. Kuka uhkaa? Ukrainako on hyökkäämässä sinne? Vai Norja? Vai Suomi? Vai Yhdysvallat? Vai NATO? Kuka on hyökkäämässä Venäjälle? Kuka on uhkaamassa Venäjän sotilaallista turvallisuutta? Tämä on siis aivan naurettava väite, ja ellei Venäjä olisi kiristänyt tilannetta näin vakavaksi, niin tälle voisi tietysti nauraakin. Mutta valitettavasti ei uutta auringon alla. Me suomalaiset muistamme hyvin, miten talvisodan alla marraskuussa 1939 Neuvostoliitto lavasti niin sanotut Mainilan laukaukset ja syytti Suomea provokaatiosta ja tästä sai eräänlaisen tekosyyn talvisodan aloittamiselle. Jos me katsotaan Molotovin puheita ja Neuvostoliiton median kirjoittelua, siis johdon näkemyksiä mediasta aivan talvisodan alla, niin valitettavasti se, mitä nyt kuulemme Moskovasta ja mitä nyt kuulemme Venäjän johtajien puhuvan, ei ole kovin kaukana siitä, mitä Molotov ja kumppanit puhuivat Suomen uhasta ja Suomen provokatiivisesta käyttäytymisestä juuri talvisodan alla. Nyt Venäjä uusimpana juttuna on lähettänyt monelle maalle, myös Suomelle, kirjeen ja lukiessaan Etyjin ja Etykin periaatteita se on löytänyt sieltä sellaisen periaatteen, että kukaan jäsenmaa ei voi vahvistaa omaa turvallisuuttaan muiden maiden turvallisuuden kustannuksella. Hyvä periaate. Mutta mikä maa tällä hetkellä, tämän päivän Euroopassa, pyrkii vahvistamaan omaa turvallisuuttaan toisen maan kustannuksella? No Venäjä Ukrainan kustannuksella. En ole huomannut, että mikään muu maa tällä hetkellä tällä tavoin pyrkisi toimimaan, puhumattakaan, että olisi muodostamassa jotain uhkaa Venäjän turvallisuudelle. Entä ne muut periaatteet, mistä Euroopan turvallisuus- ja yhteistyökokouksessa ja järjestössä on sovittu? Ei Lavrovin silmään ole osunut se, että on sovittu, että jokainen maa totta kai itsenäisesti ja suvereenisti voi päättää liittoutumisestaan. Ei Lavrovin silmään ole osunut se periaate, että maiden rajoja ei voida muuttaa sotilaallisesti, kuten Venäjä teki Krimin niemimaalla. Eikä Lavrovin silmään ilmeisesti ole osunut myöskään Etykin niin sanottu kolmas kori, eli ihmisoikeudet, joiden tulisi kuulua myös esimerkiksi Navalnille. No mitä Suomi tässä tilanteessa? Onneksi meillä on aktiivinen ja kyvykäs presidentti, joka on tehnyt Suomesta jopa kokoaan suuremman toimijan tässä tilanteessa ja on omakohtaisesti edistänyt dialogia ja diplomatiaa kriisin ratkaisemiseksi, joka diplomatia ja dialogi toivottavasti jatkuu ja johtaa tämän Venäjän luoman kriisin rauhanomaiseen ratkaisuun. Osmo Soininvaara esitti jossain, että Suomen ja Ruotsin pitäisi ilmoittaa Venäjälle, että jos Venäjä nyt hyökkää uudelleen Ukrainan kimppuun, niin Suomi ja Ruotsi liittyvät NATOon.
Saattaa olla, että tämä olisi pienen pieni punnus siinä Venäjän johdon harkinnassa, hyökätäkö Ukrainaan vai ei. Mutta tietysti tässä Soininvaaran ehdotuksessa on se kyseenalainen puoli, että jos Venäjä ei hyökkää Ukrainaan, kuten toivomme, niin tarkoittaako se sitä, että Suomi ja Ruotsi olisivat sitoutuneet siihen, että ne eivät liity jossain vaiheessa NATOon. Lopuksi totean, että Suomessa on lukuisia järjestöjä, jotka sanovat toimivansa rauhan ja ihmisoikeuksien puolesta. Meillä on ihmisiä, jotka kertovat olevansa rauhan aktivisteja. Missä nämä järjestöt, missä nämä ihmiset ovat nyt? Oletteko nähneet mielenosoituksia? Oletteko nähneet vetoomuksia? Oletteko nähneet joukkokokouksia? Oletteko nähneet tribunaaleja? Kaikkea tätä aktiivisuutta, jota varmasti näkisimme juuri tällä hetkellä, jos USA esimerkiksi käyttäytyisi siten kuin Venäjä tällä hetkellä käyttäytyy. Eipä ole näkynyt. Moi.